Saanko tulla turvaa? Miltä? No, tuolta häähyssytykseltä. Tuu vaan. Saitteko te ne kukat haettua? Joo, saatiin. Faija jännittää niin paljon, ettei se mennä saada edes autoa parkkeerattua. No miltä susta tuntuu? Nää häät. No mä tiedän. Vähän oudolta. Hän on harmittaa oman mutsin puolesta, mutta sitä ei kuulemma haittaa. Huomenna susta ja musta tulee sit sisarukset. Mä taidan heti oppia sanoa sua siskoksi. Enkä mä sua veljeksi. Tai oikeastaan mä en edes haluis oppia. Sori. Ei mun haittaa ollenkaan. Peppi, Veera tarvitsis sotua. Joo, mä tuun ihan kohta. Eiköhän mennä. Ennen kuin näinkään molemmat. Terve. Terve. Onkos asunnossa jotain huolettavaa? Ei, mä olisin halunnut puhua hetken taloyhtiön puheenjohtajan kanssa. Jaa, no tämähän käy. Tää on vähän ikävä asia.